Ja sit loppuillasta mä en sinänsä oikeastaan muista mitään. Mutti niin lärvit, että melkein ennettiin pihalle. Siis todeltiinko siellä, että kolauta oli? Eikö se ollut ikäraitan tilaisuus? Oli, mut meillä oli taskumatit. Siis me saatiin just se estetty selvää ennen kuin se tevari tuollas. Upeet jatkot teillä. No oli oikeesti. Vähän kun sä päästä tulee messiin. Se missä sit oikeesti hyvät bileet. Tanssitte koko ilta. Mulla on ihan hapoilla. No kyllä mäkin pääsin tanssiin. Täällä yksin. No ei, kun Mira tuli tänne. Hä? Ihan tosi. Mitä tapahtui? No Jiri oli niin ihana, että se antoi meidän jäädä tänne kahdestaan. Ja sitten vähän tanssittiin. Ja... mitä muuta? No ehkä kans vähän pussailtiin. No ette nyt mitään pussailu, näytä kuva. Pekkaa. Mutta ootteko te nyt sit yhdessä vai? No emme puhuttu mitään sellaista. Sitten kyllä mä toivoisin, että se muuttaisi mielensä. Ja alkaisi tapailla sua. Niin. Eikä nää häpeis, kun muut näkis. Oletko varma, että säkään et ois halunnut kaakaa? Oon ihan varma. Mä haluat tulla yhtä riippuvaiseksi kuin sä. Niin kuin sä haluat olla riippuvainen jostain ja muusta. Hei, paraskin puhuja. Sä oot ihan lääpäläs ressuu. No, kun kerran tolle antoi pakit, niin mä ajattelin, että turha jäädä surkuttelee. No niin, ylpeä susta. Niin mäkin. Meillä oli tosi kiva eilen. Ja näköjään kans tänäänkin. Sehän kiinnä sus ihan kokoina. Siitä mä just pidän siinä. Ei kundit yleensä kehtaa olla tolle julkisesti. Eikä kauhean monet mimmit. Kukas se siellä? Moi. Moi. Kaksi cappuccinoa.